niinku piilopaikkana. No niin. Mä niinku, mä tälle siskolikallekin sanoin, niin kyllä se on vaan kerran vuodessa, vaikka joulu on joka päivä. Tuntuu olevan, joo. Siirrys niitä, Olli, niitä sun kasseja sen verran, etten pyöri jaloissa. No, täytyy vaihtaa lahjetta välillä. Vai puhut sä näistä mun limukasseista? Taisi niistä olla puhetta. Joka tapauksessa oikein helteistä heinäkuuta kaikille. Minun nimeni on Gösta Sundqvist ja tätä koe-eläinpuisto-ohjelmaa varten me olemme yhdessä isännöitsijä Kulli Olli Granströmin kanssa vuokranneet veneen, jota Ollin sisko Alli Granström taitavasti navigoi kohti horisontissa siintävää Urmöötä. No Urmö jäi just äsken tonne vasemmalle. Toi mikä näkyy niinku merestä sojattamana sarven tuo edessä, niin on nimeltään Cookshare. Aha. Eli mun nimikkoluotoni. Kyllä. Cookshare. Tai siellä leikittiin mun lapsuudessa Robinson Crusoe ja lääkärileikkejä ja kalastaja Petterssonin tenavien kanssa. Ja asuttiinkin pari kesää, kun kotitalo meni remonttiin. Tai se mökki, kun Günteri toi tykistöleiriltä armeijan muistona räjähdysainetta. Ja vanha venäläisen kenttätykin, missä oli kovat piipussa. Mä aiutan mun poika asuu nykyisin maakuopassa siellä Säterin saaressa. Maakuopassa? Joo, ne teki niitä kaivauksia ja sieltä löytyi sitten tyhjiä kaljatölkkiä ja hallin luolapiirrosten lisäksi ikin vanha koija. Tai sellainen maja, missä esi-isät oli polttanut nuotiota. Aha. Joo, et se jäi kaverin kanssa sinne viime kesänä asumaan. Mikä kaveri? Peppis tai se tuukkomalainen tanssija joutui syksyllä muuttamaan takas Ruotsiin. Se on just tää, mistä Olli puhui. Peppis. Mä aion tähän musamossen raahas jäitä pitkin samettisohva ja keittiöpöydä. Ja ne tuolit sinne kämpille ja sanoi, että mikä hätä hänellä on, kun sitä voi nälkänsä syödä vaikka pieniä kiviä. Reipas kaveri. No, ja se käveli jo silloin pienenä poikana paljon jaloin kesät talvet. Joo, ja smukelteli jäitten seassa kuin merileijona. Hyvin pärjää ne siellä sitten näin ollen. Joo, että korkeintaan voi tulla sitä ystävää ikävä. Kun se on herkkä luonteelta, tai itkukurkussa näytti mullekin sitä medaljonkia, mihin Pippis oli kaivertanut oman kuvan ja kännykän numeroa. Joo, ja et liian helposti sinun rakastui pikku myy. Onko se sano Maijua tai Mosse ja kato pikku myyks. No. Täällä on kaikki sukua keskenään. Niin sä kerroit tuossa tullessa. Mä aikaisemmin piti siltatyömäälle siltää rangaistusvankeja, kun kunnanisät ja äidit oli sitä mieltä, että tää saaristo alkaa olla niin sisäsiittoista seutua. Tuotiin miehiä muualta tänne. Ne kävi sitten pimeänä syysiltana sopimuksen mukaisesti hässimässä taloimäntiä ja aikuisia tyttäriä. Voi herra. Tai tää tapahtui jo silloin vuosisadan alkupuolella. Ja sota-aikana sakemannit sähläs soiran suorana, kun miehet oli rintamalla. Vai niin? No ne on niitä juttuja niin, vaan. Tähän toi jo tuhannen vuoden ajan käyty Tukholmassa tanssimassa. No ja siellä on Turussa tullut mullekin monimies ehdottelee etuun ihan punneruksia. Tai pistettäisikö pienet possanovat. Ja sekin Maiju isä oli puolalaisen kivihiililaiva konemestari ja kokki, että ei täällä puutteessa ole tarvinnut täristä. Kun se näkyy jo poskien väristä. Joo, niin kuin Matsoni Hilti kirjoitti siihen kotiseutumuseon seinä. Juhannustaikoja käytiin tekemässä juotetta, tai se on vanha vestpyyläinen tapa, että naimattomat naiset huinii pitkin rantalepikoita ja nakupelenä nauttivat valoisista kesäöistä ja rallattelevat, että ensimmäisellä silmät suuret, toisella pitkät pillujuuret, raas, pillu, kuolema raapii persettä. No niin. Kolmas istuu jo karalla, hieroin munia samat karalla, raas, pillu, kuolema raapii persettä. Semmonen lauletta. Tai me yleensä lauletaan tätä ruotsiksi. Eli tätä kesäistä koe-eläinpuisto-ohjelmaa lähetetään tällä kertaa täältä lounaissaariston luonnonkaunista maisemista. Lähestymme tällä hetkellä Humpöö-nimistä lokkiluotoa, jonka rantakivet ja kalliot ovat tuollaisen paksun öljyn peitossa. Lisäksi liejumaista levää kelluu veden pinnalla sen verran, että näin pienellä veneellä ja pariheppasella perämoottorilla matkanteko on toivottoman työlästä. Onko nyt niin, että näilläkin vesialueilla sattuu ja tapahtuu
Karille ajoja ja öljyvahinkoja. Tästä Täiluodon ja Punkkisaarten väliin ruopatun kapean väylän varreltakin on moni trollari ilmeisesti löytänyt viimeisen leposijansa, vai kuinka? Joo, aikaisemmin tänne tuotiin rahtilaivojakin upotettavaksi. Tänne? Niin, mutta nykyisin ne on enimmäkseen luonnonsuojelijoita, jotka kiusallaan sottaavat saaristoon. Vai tai niin. Tämän luodon metsästäjät peittimät öljyllä, kun ne on noin jumalattoman isot merilokit ja selkälokit ja tiirat pahimpia pesärosvoja. Et yks lokkiparvi voi yhden kesän aikana syödä miljoonia munia ja satoja tuhansia haakka- ja allinpoikasta. Se on aika monen lokkiparvi kyllä. Siinä ei sit jää mitään ammuttavaa alkuperäiselle väestölle. Tai ne taidot ei niinku siirry isältä pojalle, kun poika makaa peräkamarissa postimyyntiluettelosta tilatun pumpattavan Barbaran päällä. Eikä aina metsälle ole. Ei, tai täällä on nyt se suosituin malli, tai hittikuolema, sellainen suu auki, kun ahvinella ammottaa perukkipäinen babylaan petipartneri. No, niin. Minkä tukholmalaisesta tavaratalosta saa 170. Joo, ja moottorikassa 300. Moottorikassa? Niin, se tekee sellaista niinku aika ovella imuliikettä. Ja vitu, tässä ei kastu kuin kesäsortsit tai silkkinellä salihousu. Peruuta sallit takas tonne avoveteen. Äkä keikuttako nyt sitä venettä tai mä oon kohta naamallani tuo mudassa. Eli tätä öljyä on tarkoituksellisesti levitetty tänne luodolle. Se on ihan järjetöntä touhua. Joo, ainaskin peitty. Paskan alle ne luotohiippareiden graffitit. Et lokkiluoto on suojeltava. Elää ja Emna elää ja sitten oli vielä niitä pimpin kuvia piirretty. Tosin ne tais olla Olli tekes. No, ihan epäilemättä. Ei pidä paikkaansa. Oli. Epäili mua se taloyhtiön saunan sotkemisesta. Sinua. Ei, vaikka mä tiedän, että se oli hallituksen puheenjohtaja, kun poikasekkas piirsi niitä toisia takapäin tökkiviä tikkuukkoja sinne saunan seiniin ja pesuhuoneen kaakeleihin. Kun se on se Vähäsalo Ossi niin yksinkertainen, että se pöhkä pani vielä oman nimensä alle. Kun suurempikin taiteilija. Et terkkuja vaan sinne taloyhtiön pihatalkoisiin toivoo Olli. Kut sä ylös sieltä nyt, sä lätystät se. Päästäänkö me tästä kaislikosta irti enää? Kyllä se niinku kesälomalla huomaa, että isännöitsijäkin on ihminen. Kyllä. Koittaa vaan niinku pitää mielessä ne elämän valoisimmat puolet ja unohtaa huolet ennen kuin kuolet. Sinäpä se oikein runoja rupesit tässä lausumaan. Et huilataan sitten haudassa. No niin. Vaikka mä olen kyllä pyrkinyt pitämään itsestäni huolta vuos vuodelta enemmän. Turha surra kaatunutta maitaa. Joo, tää veneessä kuseminen onnistuu huomattavasti helpommin, kun hommaa tällaisen äyskärin, mihin ekaks kustan lorauttaa. Kyllä. Ja sit kaataa sen tonne veteen. Sinne vaan. Joo. Ja tytölle kannattaa varata joku ämpäri. No, sulla on siinä sekin. Niin, kun hänen kalat jo saatana pelästyy sitä myllistelyä, jos tosta laina yli saa. Vaan niin sitkeästi juurtunut vanha tapa, että varsinkin vanhempi väki tekee vieläkin tarpeensa tosta laidan yli. Se on vaarallista ainakin. No onhan se kesällä tietysti yksi ohjelman numero lisää, kun Vilposa vesi huljuttaa hörsläppiä. Kesäisin aina. Vaikka mä olen itse enempi syysihminen, niin. Kun ei tarvitse passata kesävieraat. Tai se on niin nätti se Eija Sinika tai Katri Helenan kappale. Mikä kappale? Tää syysunelma. Niin joo. Kertoo niinku suoraan mun elämästä tai mä oon vielä Alli Unelma Annastina nimeltäni. Et nyt oikein niinku ootan taas niitä syyskelejä ja rätin kokoisia räntäriekaleita. Vai niin. Eli me Ollin ja Vallin tai Granströmin sisarusten kanssa etsimme ankkuripaikkaa Urmoen edustalla. Eikö tätä venettä voisi viedä vähän lähemmäs rantaa? Tää pelkkä lähetyskalusto on aika ikävä viedä uimalla tonne saareen. Joo, mut ensiks annetaan Köstikselle oikein aito saaristolaiskaste. No mikä sinä sitten mahtaa olla? Eli uitetaan 16 kertaa veneen ali vaijerin varassa. Joo, ja sitten korkataan tää shampoopullo. Tai tää kuohuviini, mikä mä toin näitä kaksia Töölannista
ja toinen olikin tyhjä. Tyhjä? Niin, että olisiko se hydrologi tai ATK-pelle kiskassut kiulun tyhjäksi multa huomaamatta. Niin, tää Rildo vai? Niin, vaikka se oli sellainen riukurunkoinen rysäkeppi, niin jumalautet se jaksa läträtä sen viinan kanssa, vaikka oli se perhekin mukana siellä. Me Klesa ja tai Kipe, joka kasannettiin sille nimeksi Frederik Lohvansuun. Mistä semmonen nimi? No, kun se kato kännipäässä ja koko ajan kertoi niitä panojuttuja. Rilli? Niin. Ja mitkä sillä naamarilla oli takulla omasta päästä keksittyjä. Perkele, mä oikein pelästyin, kun sä putosit laidan yli ja pää kolahti rantakallia. No niin, minäkin. Tosin mä koetin varjella näitä eväslaukkoja. ja kaljakassa, no niin. Kun tää on niin kuppanen persläpi, että tää tulee selvinpäin hulluks. Mä penää vaan, kun näet sen Allin poja. Tai sen mun kummilapsen. Mikä siinä? Niin, siinä lähtee herkkäluotoisempi. Kaverin karkuu. Ei se mitään pahaa tekenellekään. Mä hyvin harvoin vaikka muriseekin kuin mielipuoli. Mä oon vaan niin leikkisä luonteelta ja innossa, kun joku tulee käymään. Varsinkin kun Olli en oo piipahtaa, niin se juoksee yleensä jo laiturille vastaan ja kusii vaan lorisee sääriä pitkin, kun se ruikkii kuin koira. Vai niin. Joo, vaikka on se opiskelu yliopistossakin, geologiaa ja arkeologiaa. Ei ymmärrä mitään. Että olisiko se jänistä ajamassa, kun ei oo vastaan tirennyt? Jänistä ajamassa? Joo, kun täällä vilisee pupujussia ja pitkiä poikia, mutta kyllä se tulee, kun mä karkilla koitan houkutella. Maiju! Maijukkaa! Mami, tule ja koppase! Se tykkää kato suvukottelemisesta, niin kuin meidän suvumiehet yleensäkin. Mä sidon vaan veneen pikkasen paremmin kiinni, niin te voitte kantaa tavaroita sinne kuistille. Se on siihen luona ovi. Muutakin kuin ne kassit. Aukko on kerännyt tollasia keppejä tai riukuja niin kuin tuulen suojaksi. Se on aina ollut vähän omituinen. Ne on ne sukurasitteet, kun ajatellaan, että sä sentäs muutit silloin nuorena miehenä mantereelle asumaan, mutta Manki kävi täältä asti koulussa ja yliopistolla opiskelemassa. Kato, kun se on tähän laittanut nämä palkintopokalit niin kuin kiven päälle kunniapaikalta. Tämä on niin kuin pöytä tässä pihalla. Tähän toinen tuli harppuna ammunnoista ja käteenvedon SM-kisoissa se oli hopeella. Joo. Heti tää enonsa jälkeen. Mitä sä? Käteenvedon SM-kisoissa. Olville ei sitä pokalia koskaan ees annettu, kun sä kärähdit dopingissa ja kaljakassilla hutkit sitä päätuomaria ja aiheuttaa takapelipaita päällä pitkin pihoja. Minä vaan! Sinä varmasti. Mä en sellaista muistakaan. Kisat muistat kuitenkin. Joo, eikä ne mitkään käteenvetokisat ollut, kun pitkää siimaa menetti ja sekin oli saatana solmussa kuin syntisen ihmisen sielu. No jotkut kisat kummiskin. No niin, mutta että pärkele käteenvetokisat. Kato kun nättejä narsisseja se on pistänyt tähän pokalipyttyyn. Seven Golden Daffodils, niin kuin siinä yhdessä laulussa lauletaan. Kyllä. Siinä on varmaankin se evä. Tai mauste yrttii myyräpitsan päälle. Kun ei täällä ole jäniksi ollut enää vuosikausi. Eli tämä lähetysosuus lähetetään täältä Urmöön saarelta, Lounaissaaristosta. Te Olli puhuitte äsken, että tämä on itse asiassa sotilasaluetta lukunottamatta nyt ihan näitä paria pienempää ulkoluotoa. Joo, mutta sirpaleita ja kokonaisia granaatteja satelee tännekin. Mutta saari sijaitsee ihan sen maalialueen reunassa. Sen takia tämä niin halvalla saatiinkin silloin sodan jälkeen. Jaha. Et se ei olisi äiti halunnut edes muuttaa tänne, mutta minkäs teet, kun me ollaan miespuoliset Granströmit aika jääräpäistä porukkaa. Onko näin? No. Vaikka mä olen itse tällainen lepposa ja lempeä luonne, niin kyllä faija oli suorastaan vaarallinen sekä itselleen että ympäristölleen. Härjy kaveri. Yleensä onneksi vaan suutuspäissään tai päissään, etenkin omissa häissään, niin kuin se aina lauleskeli. Kun se oli vielä sellainen vanhaikansa vitja muna, että vaimon paikkaa parin metrin päässä selän takana tai sit alla. Niin siitä oli sit pidettävä kiinni kynsin hampaan. Siitä? Niin. Et se oli vuorin köpöteltävä paskahuussiitin papan perässä.
Tai se olisi muuten laittanut sellaisen talutun siinä ja kuonon kopa ja köyttänyt se itteensä kiinni. Täällä on pöysi ja vielä ihan lämmin. Joo, ja kattilassa ja kivilautasella kaurapuro tähteitä, että ei se kovin kauas ole kerennyt. Vaikka täällä on kyllä monen viikkoon siivottu. Aika sekasta. Sotkasta näyttäisi olevan. Aika Maijulla olla muita kiireitä. Niin. Et olisiko tonne Följöseen tullut taas niitä meripartiolaisia tai sit siellä on tykistöleiri. Joo, se tykkää kato katella, kun kaverit käy uimassa ja yleensä vien ihan mulkkusilla. Ei sekä uimarit että Maiju. Mulkkusilla. Ne oli kerran sitonut sen johonkin maalilautta ja sitten rantapyssynä räiminyt ja koittanut upottaa niinku leikillään sitä alusta. Mikä tämä niinku leikillään voi upottaa? Ehkä ne vaan pelotteli sitä, kun se oli sitten taas seuraavana päivänä kuikuilemassa sieltä katajapuskista, kun sotapojat grillasi itteensä alasti siellä kallionkoloissa. Et se on se meininki muuttunut niistä mun armeija-ajoista pikkasen parempaan suuntaan. Tai vapaamuotoisemmaksi. No jolle joo. Joo, mä oon itse aliupseeri, et ehkä se on vähän eri asia. Onks se jumalauta paskantanut tähän räsymätolle, ja tälle mun makuupussiin, mikä mä annan sille lainaksi. Tää on sun makuupussi. Voi vittu, ja tuoletkin ois pitänyt polttaa tossa nuotiossa. Tämähän on kohta kuin joku ryysyranta. Mistä vitusta se on tällaisen nokkahuilun löytänyt? Tämähän on kuin ihmisen säärilusta veistä. Niin onkin, joo. Onks tää pääkallo vai ponkarumpleja? Tule vaan rohkeasti lähemmäs. Joo, äiti, toi sulle ruokaakin. Sitten täällä on merirosvokarkkeja ja metrilakua ja munkkirinkileitä. Muistaaksä, ketä me ollaan? Me on ketut taas tietysti kiusannut sitä, kun se haiseekin ihan raadalla. Joo. Kukas tuo kiven takana hei kurkki? Onko se joku kaveri vai? Missä? Kato, perkele. Ootsä joku tytön tuonut tänne Turusta tai Tukholmasta niinku kesävieraaksi? Päivää, ku moron! Mä olen tää Maijun äiti, ai mosses mamma ohjaa heitä ralli. Kom hit bara! Ei tarvitse pelätä yhtään. Taalarko Sverige? Vai oot sä suomalainen? Mitä te lapsparat pelkissä bikineissä pippaloitte, kun ne alkaa yöt olla jo aika kylmiä? Mulla olis termarissa teetä ja keitetään kohta vaikka väkevät zumbit ja Olvi vois vieraillekin tarjota kurkukostuketta. No sitä nyt en tiedä. Oliks sulla vielä sitä konjakkia? Ei taida olla konjakkia. Tälle tytölle, kun se näyttäis olevan niin kylmissä. Kuka tänne lämmittelemään? Kun saatisi veneestä sen vesiastia, niin koittakaa te houkutella sitä nuorta paria vaikka tänne nuotiolle. Tulkaa tänne vaan istumaan. Aika näkin näköinen likka, noin niinku ikäiseksi. Silläkin on jo sentään riipputissit ja takapuoli laha melkein maassa. Niin, tää on vitun katotelinen, niin kuin täällä päin sanotaan. Niillä kaivauksilla kun on niitä kiviä, että se on hyvin mielenkiintoista ollut, että meillä ei ole kotona olleskaan yhtä hyviä tai arvokkaita rautakauden tai kivikauden aikaisia asumuksia, niin kuin taas täällä niitä on joka mutkassa. Niin joo, tää seutuhan on oikein tunnettu niistä muinaisista löydöistä. Osa kyllä on tehty jälkeenpäin niistä luolapiirroksista. Lähellä mun toimesta. Joo, mä oon isännöitsijä Olavi Granströmiä. Nykyisin asuu Helsingissä, vaikka on alkuperäisiä tai originaaleja saaristolaisia ihan tästä läheltä. Joo, ja tässä on Sunkka Sunkvisti. Hyvää päivää. Hän on musiikkimiehi. Toimittaja ominaisuudessa täällä. Mä olen Mirjam Koverhaara ja nykyisin Joensuun yliopistossa toimin tuntiopettaja ja assistenttina. Ja nyt ollaan kesän alusta asti kartoitettu tätä saaristomeren muinaista asutusta. Et jos ajatellaan, että miltä tämä miljö näyttää esimerkiksi ensi vuosituhannella, tai sanotaan vaikka vuonna 2525, niin onhan siinä niin kuin ne omat haasteensa. Tai se antaa niin kuin sitä ajattelemisen aihetta, eikö niin? Niin, siinä menee vaan pönttö himmeeksi aika pian. Siis että mitä? Niin, että jos niin kauas alkaa ajatella, niin siinä voi käydä köpelästi. Vai tiedätkö, että mihin avaruus loppuu? No, se on aika vaikea kysymys. Mut se loppuu S-kirjaimme. Perustan mukaan meissä kaikissa elää äiti maa, sisar vesi ja veli tuuli. No niin. Vaivattomasti voidaan vaihtaa olomuotoa tarpeen mukaan. Vai niin. Et se selittää tämän meidän alastomuuden. Kun ajatellaan, että
Jos esimerkiksi kumisaappaat jalassa ja joku farkkutakki päällä yhtäkkiä tuntuisi pakonomainen tarve ruveta viitelemään kotkana pitkin taivaan kanssa, niin olisahan se aikamoinen näky vai mitä? Kyllä. Niin, jos kotkalla olisi kumisaappaat jalassa vaan. Niin, ajattele sitä. Kyse menisi se parin viikon putken piikkiin. Voisi ehkä syytä lopettaa se matokuri aina toistaiseksi, vai mitä mieltä jos... No, kuulostaa aika uskomattomalta kyllä nämä Mirjamin jutut. Ei, kun mäkin olen nähnyt Tanakassa Twitterissä vaikka mitä näkyneen, en nyt sentään vaaleanpunaisia elefantteja, mutta kuitenkin kaikkien jänniä juttu, niin... En kuitenkaan kotkaa kumpparit jalassa. No, se oli vaan niin kuin olettamus. Yhtä hyvin se voisi olla vaikka kalalohki. No, se on vaan tää Maijun äiti, tai sun anoppisko hääräilee siellä rannassa. Sitä mä vaan ajattelin kysyä, että kasvaako tää saaressa jotain sieniä. Vai mitä te ootte niinku poskeet pistäneet? Siis muuta kuin mossen maloa. Luonnonvaraisena täällä ei viihdy kuin muutama homesieni ja sitten jotain sammalta. Vai niin? Mutta meillä on sellainen vaatimaton viljelmä tai raakaravintovarasto tuolla eteläkärjessä. Ai, mitäs se on? Et kun ajatellaan, että vaikka se ei ole kuin 300 metriä eteläpäin, niin siellä me ollaan onnistuttu kasvattamaan kangesin kurpitsaa ja banaanipuita ja kookospalmuja sekä yli 100 eri sieni lajiketta. No sitä ja syötte niitä sitten myöskin. Ja joista suurin osa on syötäväksi kelpaavia. No niin, siitä se johtuu. Ei ainakaan tappava myrkyllisiä. Että ei täällä ole nälkää tarvinnut nähdä niin kuin Afrikassa tai Bangladesissa. Pikku, se olette kyllä riutuneen näköisiä, mutta ehkä se on toinen kasvisravinto. Ja kotiluolan lämmittämiseen me ollaan käytetty kuivattua hakkaa tai ihmisen ulostetta. Pitää kyllä sen sieni ravinnon ansiosta tuntuu riittävän enemmän kuin tarpeeksi. Ihan turhaa ne mua pelästyivät niin pirusti. Vaikka mä tän hyttysverkkohatun päähän täällä. On se hurjan näköinen. Kun ne on sit tänä kesänä niin perkulle äkäsiä ärjöä nää itikat. Suojelee hyvin tommoinen, hanskat kädessä vielä. Mä oon tän kärpäskasiska saanut Markitilta tai Daunin vaimolta. Kun ette te kuulemma nykyisin enää käy kuulemma puolukas. No niin. Ei herran tähden, kun täytyy siinä joku tolkku olla. Mä... Sano se Marsu mulle just viime viikolla, että voisahan ne asiat huonomminkin olla. Missä mielessä? No kun mä oon sentään aika hulppeen jätkä. Niin on. Kun ajatellaan, että kyllä mä sellaiset 8 kertaa yössä kiksauttelen kevyesti. Ja mä parikin kimman kanssa, kun siinä on yleensä muuten kotelossa vuori vinossa ja väärinpäin. Tää on varmaankin se kasvihuone, banaaniviljelmä täällä Prestonalla. Mitä siellä on? Me kuoltiin ihan matkalla Mietsyslavin kanssa vähän ennen kuin Maiju syntyi. Ja mulla oli tietysti maha pystyssä ja koko ajan kauhea nälkä, eikä sieltä Suhonovin teollisuuskaupungista saanut mitään hedelmiä. Ja sipuletkin oli sellaisia, että ne loisti pimeässä tai ohti niin kuin vihreänä, eikä siinä valossa näki vaan lukeni. Jostain sen Maijun isä hommas mulle sit suunnilleen yhtä mitättömän näköisiä käyrän kasvuneita banaaneja. No nämä tässä. Joo. Ja, niin, se oli niin paksu kuori, että ne piti sit avata hohtimilla. Katsotaan. Ei jumalauta, kun me herkuteltiin Gotlandissa tai Ölannissa Klesa ja Rilson kanssa yhtenä krapula-aamuna hedelmäsalaatilla. Hei. Ja samalla seurattiin paikallisen cheerleader-tyttöryhmän taitovoimisteluesitystä. Kun tytöt teki pyramideja ja torneja. Ja osalta oli unohtunut pyöräilypöksytkin kokonaan pois. Pylly paljaan. Niin Juise huuteli, että saisiko ja sormella kokeilla. Se on se Jukka niin hurja suustaa kyllä. Mutta eihän se kännissä pystynyt kiipeämään sinne ihmispyramidin huipulle. Se on muutenkin sellainen norsu. Mä sanoin, että parempi se tanssi sen musan mukana kuin Madonna. Niin tää Jukka. Joo. Tai se oli yllätys, että alkoholla oli se postimyyntipalvelu, niin Arska kysyi sit tyhjennästi, että milloin se kalja on Kustavissa. Kun se on niin levoton siitä turpavärkistä. Vieläkö se on siellä työllistämiskursseja vetämässä elleen ja viikseen? Vai onko se on pidätetty tää vangin? Kuka? Mutta tää sun juontajan kollega. Niin se on pitkä. Ei, kun siitä olisi isännöitsijälehdessä etsintäkuulutus oikein kuvan kanssa. Ei kai. Elävänä tai kuolleena pidätettävä tavattaessa. Ei, mä en oo kuullut ainakaan mitään semmoista. Vai oliks ne
myöntänyt sillä joku Helsingin mitalin tai korvakorun. Se voi olla. Riipuksi. Se voi olla, joo. Paremminkin sopii kuva. Ei, mulla on oikein ikävä sitä sänkinaamaa. Harska. Niin, vaikka tuli asviinat nokattiin jo laivalla. Mikä mun piti Harskalle tuoda sieltä reissusta. Saa sitä kaupasta lisää. Eikö se olisi ihan hyvä tuntunen idea lähettää yksi ohjelma livenä vaikka Vismyystä? Vois se olla, joo. Ei, se on taas ihan hieno se Peppi Pitkä tossa huvila. Tai näkemisen arvoinen. Siellä vois pitää vaikka jonkun tietokilpailun, kun tää on nuorten kanava tää radiomafia. Peppi Pitkä tossa huvila, tietokilpailu. Et kysäsepäs Harman Jukalta tai Pakkasen Lelulta, et ne pistää niinku sen pohdintaan. Nyt sä itse voi kysyä. No, kun aina soitan, niin ne on aina varattuja. Se on se Sepeteus, senä firenzeläinen häränahkaharmonikka. Komeen näköinen kurttu. No, tässä näkyy vieläkin nää luodinreijät, kun vihollisen tarkkaampujat lopetti sen ilonpidon ja kurtun kopeloimisen iltanuotiolla. Kyllä, kyllä. Mitä varten tääkin on pitänyt tänne raija? No se on mun jäljiltä jäänyt tänne saareen, kun Margitin kanssa käytiin toissa kesänä kääntymässä. Eikä ne sen bulgaarialaiset ystävät ollut ikinä istunut nuotiotulilla ja kuunnellut vanhoja merimiesvalsseja. Eikä sen puoleen en mäkään ole niitä aikaisemmin soitellut, mut ihan täydestä meni ne mun tarinat, miten mä nuorempana soitin Kirkan bändissä ja Lappeenrannan humppafestivaaleilla. Onkohan tää edes vireessä, mut näyttää ollut. Onhan se mun oma lapsi, no, niin. Jos kakka pökäleitä pitää mutustella, niin kyllä siellä sit viiraa korvien välissä. Kyllä. Mikä se oli se suttura likasissa rintsikoissa ja töhnäsissä pökissä, kun katti kienämmä sitten sä maijua vasta? Se oli Mirjam, coverhaira Mirjam. Vielä niin vitun ruma, että olko siellä sitten keskenään. Mä seuraavan kerran helikopterista pudotan tarvikelaatikon ja ruokapakkaukset laskuvarjolla, kun jäkälää tuntevina ees omaa äitiä. Vai tuollaks se nyt vilkuttelee kaistikon reunassa vai? Alasti näyttää mikä olevan. Mikä silloin kädessä? Kulli vaan kepa. On se aika raskasta ollut mullakin tää elämä, kun velipojat on joko raatona taikka juoppoja. Mitä sä nyt alat? Joo, joo, ja mies huomas vasta viisikymppisenä, että Jorgen, hän onkin homo. Ja poika peuhaa pensselit paljon autiolla sarvan. Se katu, mihinkä mä seuraavaksi muuta johonkin yömajaa asumaan, niin se on sitten se särkynen toiveen katu. Ei muuta kuin kansi kiinni ja kuulemiin. Eli ulkoväylää pitkin matka oli siis puolta lyhyempi. Joo, mutta sit jäi se mun syntymäkoti tai vanha venevoja näkemättä, niin et kai sä nyt jumalauta Turkuun on menossa. No, mikä vika siinä sitten? Se on kesällä ihan kaunis kaupunki. Ja jostainhan mun on saatava kyyti Helsinkiin. No, väittäisikö tullaan tänne mantereen puolelle, niin mä kiipeen johonkin korkeen kuusen latvaan ja huhuilen kuin huuhkaja tai Lapin pöllö. Lähetetään savun merkkeen, kun se käy täällä päin silläkin tavalla sen taksin tilaaminen. Savun merkkeen. Ja mulla on itekin oltava huomioon mun Hesassa, kun siellä alkaa ravintola Roopean kanssa isännöitsijämessut 10:00. Alli vois oikeastaan kurvata rantaa, niin mä suoritan tiedustelutehtävän kiipeimmällä tonne katkenneen koivun latvaan. Katopas, kun on mennyt poikki komeen. Eks toi jos just se salamakoivu, mihin joka kerta iski ennen vanhaa väitää 15 salamaa, kun mereltä nousi oikein kunnon ulkoilma. No sinne haluat kiivetä. Meidän pitäis vaan pikkasen sukia höyheniä, jos sattuisi siellä tuttuja tyttöjä rannassa olla uimassa. No se ei olisi yhtään pöllömpi idea, mutta mitä sä sieltä sit tähystelet? Vai onko sulla nyt aikomuksena välttämättä toimia ukkosen johdattimena? Noi aika puhkaavan näköisiä noi pilvet, mitkä on tulossa tänne päin. Ei, kun mä sitä yhtä viirijukkaa meinasin pyytää, että jos se veis veneellä meidät stadiin. Sillä on veneessä niin korkea masto, että se näkyy kilometriä tai kymmenien merimailien päällä. Niin silloin Jukalla on vene, joo. Mafia tarkkailija. Onks niin Yle Porkoon niin perkeleen hyvät palkat, kun se maksaa uutena useamman miljoonan se huvijahti tai Westerista? Niillä on aika hyvät palkat kyllä, ja palkkioita ja ikälisiä. Ja no ja tää on kuulemma, kato, kolmas vene tänä kesänä, kun ne edelliset oli niin kiikkeriä kovassa tuulessa. Tuot puustakin on näköiset, missä se Jukka on parkissa purjeveneen kanssa.
Lämmitettäis vaikka sauna, kun kyllä siinä kastuu, jos vedellä meinaatte mennä. Ja onhan siellä rannassa se Olli optimisti, jolla oiva. Oiva. Joo, kun oiva Ollin laiva, niin kuin Aapisessakin aikoinaan kerrottiin. Eikä se on siinä ihan rannassa, puoliksi mutaa uponneena. Kukaan ei ole viittinyt keväisin kunnostella sitä mun fregattia. Fregattia? Ei. Jori piti jo toissa juhannuksen polttaa sen jollanraata kokossa, mutta toi ihan täytä niitä kaikkia nykyisiä turvallisuusmääräyksiä, mitä asetetaan niinku vesiajoneuvolle ja veneelle, mut muuten voitais kyllä kiepata kotimökin kautta, niin näkis jostakin oikein aina saaristolastelli ilman minkäänlaisia mukavuuksia. Ei mitään mukavuuksia. Ei, kun vesikin kerätään kalliolätäköistä. No niin. Mutta aina kun mereltä päin veneellä tullaan siihen Valkamaan, niin mielessä häivähtää ajatus, että mä sinne ainiaksi jää. Niin sinne veneeseen vai? No tää oli vaan vitsi.